Tota kelloa, kun sä nyt mennä kattoo, mikä tuolla. Sitä. Mennään sinne. Joopa joo. Me ollaan sininen piste. Tuolla on meidän auto tuolla. Katkoviiva ja punaisen alussa. Sieltä me tuli. Ja niin, jos auvat meni sinne noin. Kiva taas kumartu. Mennään tuonne Kivinevalle. Pyörii johonkin. Se on niinku tästä suunnitelma. Sä tollain notkeana hoidat tosi siellä. Notkeasti. Aivan mahtavaa. Kato, ne on ihan lumessa. No niin, ja noin. Mutta mennään tosta nytte. Olisiko siinä 500-700 metriä, niin Neva alkoi. Sitten se jo alkoi. Joo. Niin, sitten jo. Sitten pitää tulla kontaten takaisin. Jaha, taas mennään. Johonkin päin Seitsemisen kansallispuistoa tästä rykästä. Herra tietää vaan, että mihinkä. Tuosta kyltistäkään ei näin miten. Herra jesta, kun lähdetti liukumaan. No niin. Seitsemisen kansallispuistoa pukkaa. Merkit on kyllä ihan loppu. Näkeekö tosta jotakin? Kamera on vähän miten sattuu. Joo. Ei muuta sinne. Mennään tuonne suolle vetelle. Voisi olla mukavempi. Kyllä. On kyllä syntynyt hieno harjanne joskus. On. Kyllä. Taas mennään jonkun suden jälkiä tässä. Ja keli on niin kuin morsia.
Tietysti morsiammiakin voi olla monenmoisia, mutta kumminkin. Lasketellaanko me tuosta reunalta alhaalle? Vedetään siitä oikein niinku syöksylaskuna. Syöksylaskijoita kaikki tyyni laulo entinenkin bändi. Tuo tulee seuraava mäen nykäle taas. Joku animaali on mennyt tossakin. Mitä sä sanoit? Verkkainen. Verkkainen, joo. Mutta Maria-Liisa ei ollut verkkainen. Ei. Se pisteli aika haipakkoon. Tää riittää kyllä meille tämä vauhti. Ei juuri pistä. Ei nyt sentee. Mutta vois pistää. Mennään tuonne kivinevalle pyörii johonkin. Se on niinku tästä suunnitelma. Sä otit varaa se lähärä. On syytä mennäkin meikäläistä karku. Annan pian keppiä jos paikalle siellä. Ei kun mikä tämä sauvaa. Täällähän paistaa oikein niinku hienosti. Shunshine. Tonne me kiidetään kohta. Vaihdettiin välillä veturia. Meikäläinen puskee läpi hangen. Mä teen sulle tietä. Se on kuin on gentlemanni. Mikäs tonne on mennyt? Jumas keke, onko täällä joku muu ihminen täällä metsässä? Nyt lähdetään äkkiä pois, ettei rupee jännittää. Kyllä joku on mennyt. Mennäänkö suoraan vaiko näitä suksen jälkiä? Tai tullut. No mennään täältä. Joo. Nyt harppaamme tuntemattomaan. Muinoin joku viikingit mennyt tätä samaa reittiä tästä. Näkyy kaikkia sotakirveitä tuosta hangen läpi. Vieläkin. Tuossa on koko ajan keihäitä ja kaikkia tämmösiä taisteluvälineitä. Pitääkään panna tää taisteluväline kiinni ennen kuin mä oon nuriin tossa, kun täällä on näitä runkoja tuolla alla. Nyt tultiin nevan puolelle. Tässä on joku kelkanjälki, että oiskohan tää, kun en ole ikinä näitä latuja hiihtänyt, mitä täällä on ollut, että onko tässä ladun kohta, mitä me mennään. Ei mitään käsitystä. Mutta nyt siinä on ainakin jonkinmoinen latu, kun me mennään. Tässä on vähän luntakin jo. Tähän on kertynyt vähän juu enemmän. Tästä me sohasta puskan läpi. No joo, täällähän rupee sitten avautuu suota.
Tuolta me tultiin. Tommosesta paikasta. Jep. Joo. Tossa on ne jonkun jäljet. Kumpaan sä nyt mentäis? Katokseen. Katta. Niin. Se on teellä. Sinne on me ollaan tossa. Niin. Toinen on sitten, mennään tolle. Mennään siihen lähemmälle veka, niin katsotaan sit. Mitä niin. Tehdään sen jälkeen. Kokeillaan niin. Semmosta. Tämähän on pirun komeeta koko ajan. Niin, ei. Siinä ei ole, niinku, luukissa ei ole mitään vikaa. Puhun itsestä. Meidän luukissa ei ole mitään. Oma luukki kunnon. Kyllä. Ja nyt mennään. Varjosta näkee, että mä otan tämän kameran tästä. Kukaan ei hämäänty. Täällä mennään jonkun tekemään polkua pitkin. Mikäs tää hässäkkä tässä? Se on vaan tämmönen vähän joskus katkennut ja haljennut. Hän ei ole enää kestänyt tätä. Ei. Elämää täällä. Se on liian rankka. Kyllä. On kyllä ihan komea neva. Aika iso tähän näillekin leveysasteen. Hän kiitää aivan eri polkua tuolta. Onko eksynyt? Joo. Se kävi äkkiä. Jäit 40 metriä ja eksyit. Tässäkin oikein laineita. On aika hiljasta. Ainoa mikä kuuluu oli äsken toi sun sauva kun putos. Se kolisee. Kää on kyllä niin komiaa, ettei. Ei voi kyllä muuta sanoa. Katso mihin vaan. Niin. Joka puolella on yhtä hieno. Kyllä. Mikäs täällä pistellessä, joo. Meidän tarvitsee löytää joku sellainen paikka, missä saisi evästääkin. Täytyy vaan löytää semmonen, missä on pikkusen jotain suojaa, vähän isompaa mettää taikka muuta. Joo, kun tässä sen verran tuo viima käy, että alkaa pian kylmiä. Niin. Onko tämä nyt meidän eväspaikka? Kestääköhän me istuu, se on ihan laho. Tommonen puu? Kyllä se kestää. Se on ihan meidän, se ei ole niinku mitään. Joo. Ehkä niin on. Kohta. Oho. Kohta se auheen rysähdys. Laitan nyt toi vaikka tuohon. Termaris olisi oikein ärtsoppaa ja nyt köttiä. Ai että mikä makuelämä. Tää on se mun vanha Nissanin termos, minkä yli ajoin raptorilla. Ja aina vaan on ehjä. Kyllä pojat kestää. Isältä perilliselle. Kyllä. Sitten täältä kuulee. Onkohan upeen näköinen koktaili täältä oikein sylkäsee mäkeen, kun tätä rupee pistellä. Mä kokeilen kaataa. Joo. Näkyykö se? Joo, älä kaada korkealta. Joo. Sieltä tuli. Ai! Hiukan roiskasi. Syön nyt sekin ensin. Oh, nötkötin palanen oikein. Kuinka kuumaa tää on? Aio! Mä. Pitääkö avata tuo juoma? Näin. Tätä kohta on kylmääkin jo. Mutta kyllä hyvin on pitänyt lämmön. Mm.
monta tuntia ollut, että on kyllä niin kuumaa, että... Ei mitään ongelmaa niinku. Ei. Onko se leipä niinku hollilla ihan sinne jossain lähellä? Ei se on väliä. Pohjapuoli. Niin. Nyt tuli vähän tekninen ongelma, että millä pitää kaikkia. Niin sulla on vielä hanskakin käydä. Vähän oudo, kun näissä on tää haarukaijalaki tässä. Niin. En tykkää. Ja niin tästä lusikka. En. Joo. Kuka heitti lumipallolla selkään? Tuulee sen verran, että putoaa lunta puista. Niin puto. Oikein kenttä ruokailu. Tää on sitä. Jos sitä vähän vielä kulauttaa. Otat siihen. Mulla on vielä tämä. Ota nyt siltä. Joo. Sattumia, vedän niitä ainakin. Nötköttiä kehiin. Jaksaa mennä lopun matkaa. Niinpä. Nyt on varmaan vielä kuumempaa. Kyllä oli pakko rakastaa. Oli aivan älyttömän kuuma, herranjesta. Taitaa vielä poristaa suurin piirtein tähän lautasella. Antaa lunta sekaan, että se pystyy syömään. On kyllä tosi kuuma. Täytyisi vielä leipä välillä. Joo. Mä söin kyllä jo. Joo. Sanoisinko, että se oli hyvä. Mm. Se oli kieltämättä. Tänne mettäpuskaa just semmonen sopiva vararavinto. Ei tarvitse tehdä nuotioita eikä mitään. Ei tässä kohtaa, eikä tänne nyt oikein viitti tehdäkään. Ei voi tehdä. Ei ole nuotiopaikan jutskia. Mikä, kuka sieltä tulee? Susilauma haisto nötkö. Täytyy antaa niillekin vähän, niin, että pärjää. Armas kaksi kertaa kangistuko. Kyllä. Hyvä. Oho. Ei välttämättä hernari toista kertaa nieltynä ole hyvä. Ei, joo. No niin, tauko vietettiin. Me oltiin tämmöisessä puskassa. Siinä on meidän hieno puurunkopöytä, missä oltiin. Mutta nyt me lähdetään etsimään sitten sellaista kohtaa, mistä päästään takaisin sinne töyrälle, taikka mikä se on. Sieltä mistä tultiin. Eiköhän se jostakin löydy. Tosi hienon näköinen toi, kun kimmeltää ja kaikki tuossa. Ja joku yksinäinen pieni kelokin siinä. Tota keloa, kun sä olit mennä kattoo, mikä tuolla. Sitä. Mennään sinne. Käydään vilaisemassa. Mikä se täällä on mennyt? Hiiri! Taikka joku pienet jäljet menee. Sen koti ei oo täällä, se on tuolla. Missä sasti se nyt oli sitten se puu? Tuolla. Ai se jäi kuvaamaan jotakin. Mennään mieluummin vähän tosta, niin ei tarvitse kaikin paksuimman viidakon läpi mennä. Täällähän on komea kello.
katoppa, niin on. Vanha käppärä on. Säänny vieressä asti. Joku tikankolo, siellä on alhaalla ainakin. Onhan siinä puu. Hello, is here anybody home? Kohta tulee joku hirviö sitä niskaa. Nyt tullaan Vähäkivijärven rantaa. Enpä oo ikinä täällä käynyt katsomassa. Ikinä en oo käynyt ja taas oon täällä. Tosta kuolemaa uhmaten sohastaa jäälle. Ja saman tien sukeltaa. Oli muuten lunta sitten aivan maan perusteellisesti. Tämmönen lätäkkö. Lätäkön lätäkkö. Käsin niinku jonkun verran sitä lunta oli. Nyt tultiin johonkin todella paljon surkeampaan ryteikköön. Tuli oja eteen. Oli ikään kuin pakko tehdä tämmönen kääntyminen tänne. Mutta täältä me katsellaan se polku, mistä me tultiin. Ei kai se meille vanhoille suunnistajille mikään juttu. Täällä on jotain poterojakin tommosia. Siellä se näkyy toi meidän vuorikiipeilypaikka edes. Tonne päälle pitäis nyt kavuta sitten. Päästään pois täältä pöheiköstä. Tai näillä nyt ihan huono täälläkään ollut mennä. Samanmoista. Täällä on kulkenut taas joku herra kettu. Kyllähän sitä kiitänyt eteenpäin. Tuolta jostain noustaan sitten. Oli kyllä aikamoinen noustava. Ei yhtään sivukantti pitänyt. Pitääkö kenkäke? No nyt ollaan sentään jo täällä polulla. Korpit pitää kauheita elämää. Sieltä Maybelline saapuu. Ei tunnu missään. Mä jo ajattelin, että jos tommonen tuntuu, niin on huono kunnos. Tulomatkaan latua mennään jo. No hyvä pistellä menee. Tai itse asiassa näillä on kyllä parempi mennä umpihankeen kuin tätä valmista latua. Nämä nuljaa koko ajan johonkin päin sivulle. Tuo umpisen, ne menee aika hienosti. Sitten niinku kansallispuiston raja siinä. Se olis tässä.
Se on semmonen retki nyt tehtynä. Nyt ei muuta kuin takaisin kotiin koppaan maata ja pannaan kamera kiinni.